Moi! Ja tänään on vihdosta viimein tämä Liveboxin avausvideo luvassa. Eli siis jälleen kerran tää on mennyt mun vanhalle kämpille, vaikka mä olen varmaan jo 4 kertaa sen osoitteeni sinne lähettänyt. Ja mun pitää taas laittaa, että please, vaihtakaa se mun osoite nyt siellä. Niin sen takia pahoittelen, että tämä video tulee näin myöhässä. Mä tiedän, että kaikki muut on tän jo saanut. Mutta joo. Eli siis ihmiset, jotka ette tiedä mitä Livebox on, voitte katsoa joku mun vanhoja videoita tai sitten mä selitän tästä tosi pikaisesti. Eli siis tämmönen musta boksi, tää tulee olemaan täynnä kosmetiikkaa ja kaikkea siihen alueeseen liittyvää. Ja sä et tiedä mitä täällä on ennen kuin sä avaat sen. Ja sä voit tilata 1 kuukauden sitä, joka on jatkuva. Eli siis se tulee sulle niin kauan kunnes sä lopetat sen. Ja sitten on se 3 kuukauden paketti, jonka sä maksat kerran, niin se tulee sulle 3 kuukautta ja se loppuu. Ja sitten on 3 kuukauden paketti myös kaverille, joka on myös niin kuin samanlainen juttu, että 3 kuukautta ja sitten se loppuu. Jep, ja avataan tämä. Elikkä tää onkin poikittain nyt tänä vuonna. Ja tää on tämmönen teksti kuin Love Actually. Ja mä taas nopeennan tän kohan, koska mä tiedän, että kauhean monta ei kiinnosta. Onko nyt pimeä ja napapiirillä kylmä? Huomaatko sitä, kun tunnelma on tainomainen? Nenässä tuoksuu klakiradiossa pauhaa Wamming Last Christmas. Pipari vieressä katsotaan kaikkia näitä jouluelokuvaa. Liveboxi täytti vuoden ja mikä vuosi tämä on ollut? Joulun tullessa sitä tajua arvostaa ja pitää kovaa kiinni siitä, mitä itsellä on. Liveboxi on ollut jokapäiväinen ilon aihe, haaste ja koulun penkki. Kiitos, kun olet mukana. Joulukuun boksissa on mukana pieni suklaanin lahja. Toivottavasti maistuu. Hyvää joulua hallituksen Nelli ja Anna. Ja, täällä on pinkki paperi. Tänään. Voi ei. No joo. Ja tämän näköinen paketti tänään. Sori, mä joudun katsomaan aika usein tässä videossa nyt tonne telkkariin, että mä näen, että onks nämä kaikki tarkennettuja. Jaha. Elikkä aloitetaan nyt tästä suklaalusikasta tässä. Eli siis. Kaakaojuoma, tumma chili. Oi, mä tykkään kaikesta chili-systeemeistä. Tää on kyllä aika hyvä. Eli siis tämmönen. Mä nyt pistetään pois. Elikkä jalmanen pieni kaveri. Ja mä en tiedä kuinka moni teistä tietää, mutta mulla on laktoosiintoleranssi, joten mä en tiedä mitä mä tuun tekemään tällä, mutta mä koitan uhrautua. Tosi kivoja on nähnyt näitä myynnissä kyllä. Tämä on tummaa suklaata chilimaustettu. Ihana, että tuolla tuli tollanen. Joskus voisi pistää hedelmäkarkkeja, niin mäkin voisin syödä niitä. Ei vaan. Yes. Sitten tässä on tämmönen iso Coldwellin paketti. Näettekö sitä? Straight. Ja täällä on ilmeisesti 2 pulloa. Style Sign Sleek Perfection and Style Sign Hot Form. Suihkie seerumilla ja muotoilunesteellä loihdit silkkisen sileät ja pitkäkestoisia tyle. Suihkie seerumi nopeuttaa suoristumisprosessia ja antaa jopa 24 tunnin kosteussuojan. Muotoiluneste vahvistaa hiuksia ja antaa pitkäkestoisen lopputuloksen. Tuotteet sisältävät värin suojan sekä lämpösuojan jopa 200 celsiukseen asti. Käyttö. Suihkuta pyyhe kuiviin hiuksiin ennen föönästä tai kuiviin hiuksiin ennen muotoilurautojen käyttöä. OVH-hinta on 26,70 100 ml ja 17,70 150 ml. Ja nämä on näytekokoja, koska täällä on 30 ja 20 ml putelit. Eli täällä on ohjeita siihen, miten tehdään erinäisiä suoristuksia. Miten se käytetään. Joo. Ohjeita. Ja tämmöiset putelit. Sitten täällä on tämmönen pieni Body Lotion Smooth Caring niveltä. Söpö pieni pullo. Tämä vartaloimussio tekee ihosta vastustamattoman pehmeän, tahmaamaton ja ihoa siloittava koostumus. Sisältää shea-voita, joka kosteuttaa ihoa pitkävaikutteisesti. Ja 4,60€. 5 senttiä, 250 milliä, tää on 30 millinen. Onpas halpa pullo. Mutta tässä on näytekoko niveltä.
Mä en haista mitään, niin kuin varmaan mun äänestä kuulee. No aika, se mitä mä nyt pystyn, niin jos olette ikinä käyttänyt Nivean tuotteita, niin Niveallehan tää tuoksuu. Ja tota, nimestä Shea nyt ainakaan tällä ei tästä tuoksu tunnista, koska meillä on bodysopilla kyllä Shea voita ja se on ihanan tuoksusta. Mutta Nivean tuotteet on aina hyviä. Sitten täällä on tämmönen Favora, joka on osittain auki. Favora kosteuttava seerumi. Kevyt ja erittäin hyvin imeytyvä koostumus sisältää muun muassa hyaluronihappoa, pantenolia ja sheavoita taas. Hajusteet ja väriaineet on sopii päivittäiseen käyttöön. Tuote on kehitetty yhteistyössä Allergia- ja Astmaliiton kanssa. 15 ml maksaisi 22 euroa. Okay. Oho, siis tää? 15 ml 22 euroa ja tää on nyt 15 ml eli täyskokoinen. Kuin siistiä. Tässä on niinku helposti jo yli sen... No ihmekös nää muut on näytekokoja, mutta niinku tässä on yli sen boksin hinta. Kuin siistiä. Tämmönen puteli. Ja mun on nyt ihan turha haistella tätä, koska tää on tosiaan hajusteeton. Kaikille ihotyypeille ja herkälle iholle. Levitä kasvoille ja kaulalle puhdistuksen jälkeen käytä hoitovoiteen alulla. Eli joo, seerumit pitää pistää aina ennen kuin sä pistät mitään muita voiteita. Tulee. Oho. Tämän näköistä. Kevyttä ja nopeasti imeytyvä. Niin kuin seerumit yleensä. Sitten. Kauheeta. Envy Wrap koristelukalvojen kiinnitys ja poisto. Envy Wrap Bling. Eli siis mä sain tämmösiä siistejä panteerikuvioisia. Elegant Touch kynsitarrat. Envy kynsikalvut ovat loistavia. Loistava tapa saada kaunit ja monimutkaiset kuvioinnit kynsiin jopa 5 päivän ajaksi. Kynsikalvot eivät vaurioita kynsiä. Nopeat ja helpokäyttöiset vedenkestävät kynsikalvot pysyvät tiukasti paikallaan. Ja tää on 11,90 tämä yksi paketti näitä. Joo, kyllä mä en voi näitä nyt käyttää, koska mainostus. Mulla on tämmöset kynnet tällä hetkellä, jotka minun rakas koulukaverini Sinna teki. Joten mä en voi niitä nyt pistää. Mutta varmasti näitä Lipboxin avausvideoita löytyy ihmisiltä, ketkä eivät omista tällä hetkellä keelikynsiä. Noniin. Tämän paketoinnin mä tunnistankin, tämä Miss Chick. Ja täällä lukee Orangutan Pure Lip Liner. Tällä loihdit huulillesi kauniin muodon ja estät huulipunan karkaamisen sen suun ympärys... Mitä? Suun ympärysjuonteisiin. Korkea pigmenttinen ja juurisopia pehmeä Pure Lip Liner. Huulirojauskynä sisältää ekssertifioita. Ekosertifioituja raaka-aineita, kuten kasvivahoja ja kasviöljyä sekä E-vitamiinin kaltaisia antioksidantteja. Kynä ei sisällä parabeeneja, talkkia, hajusteita tai mineraaliöljyä. Ja tää on 15 euroa. Mui ku söpö! Niin söpö! Kattakaa minkä näköinen. Orangutan. Punainen. Joulun punainen totta kai. Aikas prima pigmentti. Sitten viimeisenä tätä, mitä mä yritin vältellä, on 3 hajustenäytettä hajuvesistä. Koska mä en tosiaan haista mitään. Täällä on Katy Perryn Killer Queen. Kiva, mutta mulla on tää jo. Eli mun mielestä tää on siis hyvä, koska mulla on täytä tää aitopullokin. En ois muuta nostanut.
Elikkä uusi kuninkaallinen ja uskallias tuoksu on huumaava leikkisen sekoitus mehukkaita tuoksuja. Tuoksussa yhdistyvät hedelmien ja kukkien tuoksut käsmiriin ja patsuliin. Ja tosiaan, mulla on varmaan tää 30 ml. Jep. Eli tää oli 32 €. Ja isompi on sit 42 €, joka on 50 ml. Mutta mä en löytänyt siitä ainakaan silloin sitä 42 ml, kun mä ostin. Mutta tää on nyt riittänyt ihan hyvin. Mutta tykkään, ja tää on onneksi tää testikipale semmonen, missä on toi suihke pää, niin sitä on helppo käyttää. Mutta toi on tosi hyvä, koska nyt mä saan ton mukaan mun kassiin ja mun ei tarvitse kantaa tätä, vaikka tää käden nyt mihinkään kauhean ison. Sitten täällä oli kaksi Roberto Cavallin tuoksua. Ja mä voin antaa tän toisen näköjen Jaakolle, koska täällä on yksi miehille. Täällä on Just for Men and Just for Women. Jep. Koettakaa avata kumpi ja kumpi. Okay. Eli naisille. Tuoksu on naisellinen, kiihkeä ja houkuttelevan lämmin kukkaistuoksu. Appelsiini kukkaa liljaa ja palisanteria. Mitä ikinä se on. Ja 41 €, 30 ml. Ja Just for Men on sensuaalimausteinen ja nahkainen miesten tuoksu, jossa on muun muassa punaista paprikaa, vetiveriä ja nahkaa. Interesting. Miksi sinne? Mikä sä voinut tehdä? Ensimmäisenä mieleen tulee ne raikkaat miesten suihkukeelit. Siinä on mun arvio miesten tuoksusta. Mä en tiedä mihin mä tätä pistän. Vaikuta. Tää liian kukkari mulle, ei tarpeeksi makee. Mä vähän liian semmonen ihan kiva raikas kukkanen, mut ei. Ei oo mun juttu. Joo. Siinä olikin koko boksi. Harmittaa vähän, että se tuli niin myöhään, koska multa tosiaan kerättiin jo pyytää, että niin, että missä oli sitä. Ja mä ajattelin, että ne on jo niinku katkassut mut tästä ryhmästä, eikä oo ilmoittanut mitään, että kelle tulee tää boksi. Mutta tosi kiva, että se nyt tuli kuitenkin. Ja tykkäsin tosi paljon tästä boksista. Tässä oli niin kuin ihan sikana kaikkea. Meikkiä vähän sen ja vähän suklaata ja vähän vartaloja, vähän hiuksia ja vähän kynsiä. Ja hajuvesiä, jotka on mun lemppareita. Niin tykkäsin kyllä tosi paljon tästä boksista. Ja yllätti tosi paljon toi, että oli toi hinta heti noissa yhdessä tuotteessa. Niin kuin tosi niin yhden boksin hinta. Joo. Joo. Siinä oli oikeastaan mun mielipide tästä boksista oikein hyvä. Ja toivottavasti tämän tyylisiä tulee vähän enemmänkin sitten jatkossa. Ja tosiaan vuosi ollaan oltu tässä mukana. Ja tää on ollut kyllä todella kivaa. Toivottavasti päästään jatkossakin tekemään näitä videoita. Mutta nähdään seuraavassa videossa ja hyvää joulunodotusta. Ja kertokaa toki ihmeessä mulle, oliko teillä jälleen kerran jotain erilaista tässä boksissa, koska mä en ikinä tiedä, koska mä en käy kattoon, että onko ne laittanut näihin jotain erilaisia niin makuvaihtoehtoja tai tuoksuvaihtoehtoja. Jes, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!
like shit, wow! Shut up. Ihan okei. Mä olisin odottanut vähän makeampaa, mutta sitten chiliä mä en tällä hetkellä maista kauheesti. Semmoinen, että se tulee vieläkin polttelua. Huultenrajaus. Kynän väri meni tosi hyvin. Tämä orangutan meni hyvin tuon mun mäkin. Puolikunnan kanssa. Toimivat hyvin yhdessä.